Vuorossa STT:n uutiset. Studiossa on Katriina Kettunen. Sikainfluenssan hoito ja lääkitys muuttuvat potilaille maksulliseksi, kertoo sosiaali- ja terveysministeriö. Tämä johtuu siitä, että taudin hoidossa aletaan epidemian hidastamisen sijasta keskittyä sairastuneiden hoitamiseen. Hoito muuttuu maksulliseksi todennäköisesti vielä kuun aikana. Sähkön kulutus väheni vuoden toisella neljänneksellä noin 11% vuotta aiemmasta, arvioi energiayhtiö Fortum. Fortumin arvion mukaan taantuma saattaa vähentää sähkön kulutusta edelleen. Yhtiö julkisti tänään tuloksia kesäkuulta, joka oli parempi kuin vuotta aiemmin samaan aikaan. Veroja ylsi vajaaseen 360 miljoonaan euroon. Avaruussukkula Endeavour on telakoitunut kansainväliselle avaruusasemalle ISS:lle. Astronauttien tärkeimpänä tehtävänä on asentaa asemalle kolmiosaisen laboratorion viimeinen kappale. Tämä on tarkoitus tehdä avaruuskävelyllä, joita on kaikkiaan suunniteltu tehtäväksi 5. Endeavourilla on matkassaan 7 astronauttia, josta suomalaiset sukujuuret omaava Timothy Kopra jää asemalle japanilaisen astronautin palatessa maahan. Ranskassa konserttilavan romahdus on vaatinut jo toisen kuolonuhrin. Onnettomuudessa vakavasti loukkaantunut brittimies menehtyi tänään vammoihinsa sairaalassa. Madonnan konserttilava romahti eilen Ranskan Marseillessa kesken rakennustöiden. 1 ranskalainen työmies kuoli heti ja lisäksi 8 ihmistä loukkaantui Madonnan konsertti surman vuoksi. Muusikko Dave Lindholm on saanut Juha Vainio-palkinnon tunnustuksena elämäntyöstään lauluntekijänä. Vuodesta 1965 musisoinutta Lindholmia on luonnehdittu suomalaisen rockin uranuurtajaksi Juise Leskisen ja Hectorin ohella. Juha Vainio-palkinnon ovat saaneet aiemmin muun muassa Juise Leskinen, Martti Syrjä, Gösta Sundqvist ja Anni Sinnemäki. Oregon kesäsää tarjoaa Finnmatkat. Huomenna keskiosassa on aurinkoista poutasäätä, Lappiin virtaa viileä pohjoisesta ja pohjoisessa onkin puolipilvistä tai pilvistä ja paikoin myös sadekuuroja. Etelässä on päivällä helteistä, maan keskiosassa päivälämpötila on 20–25 astetta, Oulun läänissä 14–20 astetta ja Lapissa 8–15 astetta.